Ilmoitettiin, että numero 58, Jan Statsel, Puola, on tulossa. Ja silloinhan se tietäisi sitä, että hän on edelleen hienosti kärkipäässä mukana. Yllätysmies, joka voi antaa oman todella vahvan panoksensa vielä sitten viimeiselläkin 10 kilometrillä. Hän oli siis viidentenä, Statsel numero 58. Mutta nyt ensin Keelin, Alfred Keelin, sveitsiläishiihtäjä tässä etualalla. Keelin ohitti 20 kilometrin väliaika-aseman, mutta valitettavasti hänelle ei annettu väliaikaa. Sen sijaan Statselin väliaika pyörii siinä 1:02:56 ja on tällä hetkellä kolmantena. Statsel on siis erinomaisesti suoriutunut ensimmäisestä 20 kilometristä ja varmasti jännityskohteena tulee olemaan hänen viimeinen kymppinsä. Numero 56 on Stanislav Henic, Tsekkoslovakia, ja hänenkin aikansa 1:04:18 on hyvää luokkaa. Ei kuitenkaan tässä vaiheessa kärkipäähän. Tällä hetkellä on järjestys kärjessä Ulvenval 1:02:46, Garanin 1:02:50, Statsel 1:02:56 ja sitten neljäntenä Åslund 1:03:23. Juha Mieto numero 61 ja väliaika 1:02:31. Kyllä, tosiaan Ulvenvalin väliaikahan oli 1:02:46 ja näin ollen Mieto johtaa. Ja sitten 20 kohdalta numero 71 Ruotsin Thomas Magnusson. Juha Miedon johtoaika toistaiseksi 1:02:31 ja Thomas on käyttänyt tällä hetkellä noin minuuttia vähemmän ja menee kirkkaasti johtoon. Ja saa väliajan 1:01:52. 1:01:52. Eroa on siis 39 sekuntia Juha Mietoon. Ero on lisääntynyt 9 sekunnilla sitten 10, joten ensimmäisen 10 on Magnusson vetänyt erittäin kovaa. Toisella 10 on vauhti hieman taantunut. Ja jos tahti jatkuu, niin saattaa olla, että Mieto vetää viimeisen 10 kovemmin, mutta tuskinpa se enää voittoon saakka auttaa. Mutta eihän sitä tietenkään tiedä, onko Magnusson samoin tässä vaiheessa vetänyt hieman löysempää tahtia. Ja tässä Jan Statsel, jolla on kuitenkin vielä niin paljon matkaa jäljellä, että hän... siinä on. Pääseekö hän kilpailussa johtoon? Menee varmasti johtoon. Kyllä menee, joo. Numero 58 Puolan Jan Statsel menee kilpailussa johtoon ja maalissa nyt. Ja se merkitsee sitä, että Juha Miedolla esimerkiksi on 1,5 minuuttia aikaa lyödäkseen Jan Statsel ja siirtyäkseen puolestaan johtoon. Erittäin yllättävä kilpailu puolalaiselta, hieno suoritus häneltä. Statselin loppuaika siis 1:34:56:49. Ja sieltä tulee Juha Mieto vasemmassa reunassa. Hänellä on aikaa vielä 45 sekuntia mennäkseen johtoon juuri tällä hetkellä. Nyt
Ja kun Mieto on maalisuoran päässä, niin kyllä hänen pitäisi pystyä tuohon johtoaikaan. Jussi ottanee tässä meille ensimmäisen MM-mitalin näissä kisoissa. Aivan ilmeiselle hopeatilalle tulee hän sijoittumaan. Ja menee kisassa johtoon maalissa. Nyt hänen loppuaikansa 1.34, 34, 80. 34, 34, 80 eroa johdossa olleeseen Stadselliin 22 sekuntia. Stadion huutaa, kun ruotsalainen maailmanmestari, 23-vuotias, viisinkertainen Ruotsin mestari, kurvaa loppusuoralle ja jatkaa täten Ruotsin maailmanmestaruuksien sarjaa. Ruotsihan on tähän saakka voittanut ainoastaan yhden maailmanmestaruuden 30 ja sen teki 1960 Sixten Jernberg. Juha Mieto maalisuoran päässä odottelee kaikesta rauhassa Thomas Magnussonia ja on varmasti ensimmäisenä miehenä valmis onnittelemaan häntä, kun Thomas leikkaa maaliviivaa. Yleisö huutaa tahdikkaasti, kun Thomas lykkii tasatahtia ja voittaa lähes minuutin erolla Juha Mietoa maalissa nyt voittajana ja loppuaika komea 1.33, 41, 40. 1.33, 41, 40 ja Juha Mieto oli siinä ensimmäisenä onnittelijana. Reilu kädenpuristus Thomas Magnussonille, joka tänään oli ehdottomasti parempi kuin Juha Mieto. Juha Mieto ottaa hopeaa, joka on hieno suomalaisavaus miesten MM-ladulla. Kilpailun parhaat